Ärhi on ehdottomasti kaunein varislintumme. Sitä vain pääsee harvoin näkemään. Se on sen verran arka metsissä eläjä, ettei juurikaan lähietäisyydelle päästä. Talviruokintapaikoilla sen voi näin lähietäisyydeltäkin nähdä. Yleensä ärhen näkee, kun se lentää pariskuntansa kanssa tien yli. Tyypilliseen lentotyyliinsä. Ärhessä on todella kauniit värit. Kaikkialla sitä ei kuitenkaan ihailla. Osassa Suomea se on vihattu, sitä pidetään pahana pesärosvona. Ja sen äänestä ei tykätä ollenkaan. Se on saanut monin paikoin nimekseen paskonärhi. Pesimäaikaan tämä lintu häviää tyystin. Sen pesä on äärimmäisen vaikea löytää. Vanha sanonta, näytän sulle närhen munat, on varmaan sitä perua, että niitä munia on todella vaikea näyttää. Se on uhoamisen määrittely. Hieno lintu kerta kaikkiaan.